No niin, selvä. Aloitetaan tämä ohjelmisto tämän virallisen kokouksen jälkeen ja mua on pyydetty puhumaan softaradioista hetki. Nimi on Ismo Kauppi, sinne linjoille tiedoksi, jos ette äänestä tunnista, mutta mä aion käyttää seuraavat parikymmentä minuuttia, puoli tuntia puhumalla näistä softaradioista hetken ja missä mennään ja mahdollisesti mitä on odotettavissa. Samalla esittelee oman yritykseni. Mulla on tämmöinen yhden miehen show kuin Dig1 ja mä oon tämmöinen IT-alan konsultti ja olen tehnyt Microsoftille tässä jo hommia varmaan 25 vuotta ja tuossa vuosi sitten tai reilu vuosi sitten niin toi SDR Play lähestyi mua ja kysyi, että haluaisinko mä alkaa tuomaan maahan tätä heidän softaradioa ja mä olin tämmöisiä kimppatilauksia jo järjestänytkin aika monelle ja sitten innostuin siitä ja siitä lähtien olen sitten toiminut myöskin tämmöisenä niin kuin maahantuojana SDR Playlle. Ja käytännössä se toimii niin kuin verkkokauppana, semmoinen kuin dig1.fi. Ja siellä samassa on sitten sovittu Suomen DX-liiton kanssa, että SDXL voi käyttää niin kuin SDXL-tarvikepalvelualustana tätä mun web-kauppaa ja mä oon antanut sitä niin kuin veloituksetta käyttöön ja hoidan tämän logistiikan myöskin. Ja ei mitään, mä päästin sut sisään nyt. No, ehkä täällä ei tarvita sitä kaiutinta nyt. Eli täytyy täältä nyt hetki vaan. Jatkamme. Noin. Yritetäänpä uudestaan. Toivottavasti ääni kuuluu sinne linjoille nyt, ettei se mennyt. Voiko joku kuitata, että sinne vielä? Otetaan nyt. Se vähän kaiuttaa se sun ääni. Mikki on tossa. Kyllä se varmaan kuuluu. Hyvä. Joo, kyllä se Tampereellakin mennään kuuluu, eteenpäin. Niin, Tampereellakin kuuluu, mutta vähän siinä on kaikilla. Jos se kaiu saisi pois, niin olisi kova sana, mutta muuten kuuluu kyllä. Meillä on teknisiä ongelmia. Noin. No. Kokeillaan uudestaan, jos tämän joku takkuaa pahasti täällä. No, mennään tällä. Mä saan pienennettyä. Ei se mennä suurentaa millään. Toivottavasti tämä nyt siitä huolimatta näkyy. Ja tuolla näkyy nyt väärät. Näkyy. Se tykki on jotenkin makaa. Täällä näkyy oikein. No niin. Katsotaan vielä, jos mä saan ton nyt vielä isonnettua tuosta. No niin, nyt aletaan vissiin
Hyvä. No niin, päästään pikkuhiljaa asiaan. Eli näistä SDRistä niin kuin nykypäivänä, niin semmoinen yleinen huomio on nyt mulla ainakin ollut, että koska toi tuotekehitys on aika niin kuin kallista ja markkinat on rajalliset, eli meitä DX-kuuntelijoita, meitä radioharrastajia, niin ei enää ole sama malli kuin oli silloin 80-luvulla. Ja nyt on tullut vielä yhdeksi vaikeuskertoimeksi se, että tuo komponenttipula on iskenyt näihin valmistajiin aika huolella. Se on huomattu tuolta niin kuin siitä Perseuksen uudesta versiosta ja ehkä sieltä Eladista ja myöskin sitten täällä SDR Play-porukat on niin kuin, kärsinyt siitä ja se on tarkoittanut sitä, että ne on joutunut menemään uudestaan niin kuin suunnittelupöydälle. Eli se tuotekehitys, niin toki se on meille hyvä, että se kehittyy, mutta samalla se on niin kuin, aina mitä enemmän joudutaan tekemään niin kuin uusia versioita, niin se näkyy sitten hinnassa ihan varmasti. Ja tässä niin kuin välissä voisin laittaa nämä kiertää, että nämähän on aika tylsän näköisiä laitteita nämä SDR verrattuna siihen, että mitä nämä oli. Meidän liikennevastaanottimet oli silloin aikoinaan. Nämä pannaan piuhan kiinni ja menoksi tietsikka päälle. Tuossa on kaksi eri versiota. Toinen on tuommoinen kevyempi, missä on yksi antennimalli ja tämä on nyt tullut ihan vasta markkinoille. Siinä on paranneltu just sitä keskiaaltoa ja alaosaa huomattavasti ja muutenkin signaalikestoa, että se on myöskin niin kuin FM:llä on parempi kuin se SDR Play RSP1A. Mutta toi niin kuin kehitystyö ja komponenttipula ja nämä on johtanut siihen, että yhä enemmän ja useammat valmistajat tekee näitä laajakaista vastaanottimia. Se Perseus silloin aikoinaan tuli vain keskialoille ja lyhytaloille, niin sellainen ei enää ole ilmeisesti kannattavaa, koska sellaisia versioita ei enää tule tuottamatta nämä kivit, vaan sitten halutaan päästää ihmiset sinne tappipuolelle ja FM:ään ja satelliitteihin ja mitä niitä nyt onkaan, että monessa on just se niin kuin suurin piirtein 0–2 GHz se taajuusalue. Ja tuosta Perseuksesta sen verran, että sehän on vähän niin kuin kestosuosikki meidän DX-kuuntelijoiden piirissä ja ainoa mikä siinä on nyt niin kuin haittapuolena tai vaikeutena on se, että ei niitä saa mistään uutena varsinkaan. Ja nyt sitten on muita vastaan tai niin kuin valmistajia, on AirSpy ja on Eladi. Mä en tiedä Eladi, mikä se heidän niin kuin tulevaisuuden näkymä on, että tullaanko se Perseus ottaa heidän niin kuin state of art vastaanottimeksi vai tuleeko sieltä vielä sen Elad 3 jälkeen jotain lisää. Ja semmoinen yleinen suuntaus on myöskin, että toki me kaikki tiedetään, että antennit ratkaisee, mutta tästä kun me käytetään nyt näitä softaradioita, niin ratkaisee sovelluksetkin, että miten hyvin se signaalikäsittely siinä sovelluksessa tehdään, niin se on aika ratkaisevaa sen ääniä ja kaiken maailman suotimia, mitä otetaan käyttöön siellä niin kuin rautapuolelta ja tämmöisiä, niin niillä on iso vaikutus ja varsinkin kun nyt ollaan siirtymässä tämmöiseen 64-bittiseen sovellusarkkitehtuuriin, niin se tuo niin kuin paukkuja siihen sovelluksen käsittelynopeuteen huomattavasti ja muistiavaruuden käsittelyyn. Eli tulevaisuudessa nähdään yhä enemmän tehtävän niin kuin sovelluksilla, eikä se rauta ratkaise enää läheskään niin paljon. Toki vähän niin kuin huomataan tuosta yhdestä mallista, mikä tuossa nyt pyörii, niin ne pystyy kehittämään sen niin hoitaa sen keskiaalto- ja alaosan tosi hyvin versus sitten nämä aiemmat mallit, että jotain hyvää siellä vielä tulee silläkin puolella. Ja faktahan on se, että monet DX-kuuntelijat on siirtynyt DX-katselijoiksi, että niin kuin
kuuntelijat katsoo sitä niin kuin signaalia. Ne katsoo sitä, että niin onko se ylä- vai alasplitille, ja jotkut tunnistaa sen signaalin jo siitä, että missä se pyörii, koska on olemassa listoja, että tämä jenkkiasema niin on ton ja ton verran alasplitille, ja sitten jos se alkaa tulee siihen ruudulle viivaan, niin se on sitten todennäköisesti se. Ja nythän tekoäly on kehittynyt ja kehittymässä huikeata vauhtia. Ja nyt sitten on varmaankin enää kiinni niistä ihmisten tai näiden harrastajien kyvystä ottaa se tekoäly käyttöön. Ja mä luulen, että jossain vaiheessa, ja varsinkin jos ajatellaan jotain tämmöisiä niin kuin armeijakäyttöön tai tällaisia, niin todennäköisesti signaalitiedustelu käyttää jo näitä tämmöisiä tekoälysovelluksia, että ne heti pystyy siitä signaalista niin kuin sanoa, että se on toi lähetin ja noin poispäin. Et se varmaan olisi aika huikeaa, jos se tulisi niin kuin DX-kuuntelukin silleen, että tavallaan se sovellus kuuntelee sitä taajuutta, se tunnistaa tietyt signaalissa olevat niin kuin erityispiirteet ja se kertoo heti, että tämä on tämä asema. Se on enää niin kuin näistä koodareista kiinni. Ja toki sitten on meitä paljon sellaisia DX-kuuntelijoita, jotka niin kuin vastustaa tätä, ja ymmärrän, että DX-kuuntelusta menee ehkä se viehätys sitten, jos niin kuin laitteisto kertoo ja sovellus kertoo sulle, että tämä on tässä, että leivotaan semmoinen valmis paketti ja sen niin kuin tunnistamisen ilo jää sitten tekemättä. Mutta toisaalta niin, sehän on, kun se on sovellus, niin nämähän on sellaisia, että ne pystyy sitten ottaa pois päältä tai päälle, että sitten se on niin kuin harrastajasta kiinni, että mitä haluaa tehdä. Ja nyt sitten, mitä nämä niin kuin SDR on tuonut jo vuosia, että tämähän ei ole niin kuin uusi juttu, että ne mahdollistaa sen etäkäytön. Ja nyt siihenkin on tullut niin kuin useita eri tapoja harrastaa sitä, tai niin kuin ottaa se etäyhteys. Nykyään niin kuin sekä langalliset että langattomat verkot on niin nopeita, että se ei enää aseta mitään haasteita tälle etäkäytölle. Ainoa että sieltä niin kuin linjoja pitkin ei voida siirtää sitä koko kaistaa, että jos puhutaan vaikka keskiaaltokaistasta, niin sitä ei kyllä ihan sieltä suoraan saa, koska siihen ei vielä niin kuin paukut riitä. Mutta siihen on varauduttu jo itse asiassa, että jos puhutaan kohta tuosta SDR Connectista, joka liittyy näihin kahteen radioon, mitkä tässä pyörii, niin siellä on mahdollistettu niin kuin softapuolella se, että siirretään kotiin etäasemalta se koko kaista sellaisena, kun se kuunneltaisiin niin kuin omassa huoneessa. Mutta se alkaa vaatia sitten jo kovaa valokuvittua ennen kuin siihen pystytään. Ja nyt tuosta etäkäytöstä sen verran, että etäkäytöstä silleen, että se on joillekin niin kuin pakko. Eli jos haluaa keskiaalto kuunnella keskiaaltoradioita, niin aika monella on ympäristö sellainen nykyään, että ei sitä voi kerrostalossa naapureiden virtalähteiden, hakkurivirtalähteiden takia paljon harrastella. Mutta aika monet on semmoisessa onnellisessa asemassa, kun me ollaan tämmöistä mökkikansaa Suomessa, niin monet on rakentanut niin kuin mökille sitten se etäasema. Ja koska nämä niin kuin langattomat yhteydet ja joskus jopa langalliset, en tiedä onko niitä enää tuolla niin kuin mökki-ihmisillä, mutta ne on tosiaan niin nopeita, että se on helppo rakentaa sinne, ja yleensä kesämökillä on sitten vähän enemmän tilaa. Ja nyt sitten näitä niin kuin vaihtoehtoja on useita. Voidaan käyttää joko laittaa se purkki sinne, ei tarvita edes tietokonetta, jos otetaan tämmöinen kivipurkki,
ja meillä on sitten tämmöinen niin kuin langaton reititin siellä, niin sitten tökätään vaan siihen periaatteessa ja tiettyjä konfauksia siinä joutuu tekemään, mutta sen jälkeen se on tuolla verkossa nähtävillä ja sitä voi kuunnella kuka vaan. Sitten me voidaan käyttää niin kuin etäpöytänä, mä voin kohta vähän näyttää, että miten se toimii. Me niin kuin ottaa tämmöinen etätyöpöytäsovellus kuin AnyDesk tai TeamViewer esimerkkinä, ja ottaa se siellä toisessa päässä oleva se tietokone haltuun, johon siihen tietokoneeseen on kytketty sitten se radio vastaanotin. Ja sitten uutena on nyt tulossa näitä tämmöisiä tavallaan client-server-tyyppisiä juttuja, eli että asennetaan sama sovellus omalle koneelle, mikä on siellä toisessa päässä. Ja sitten ne sovellukset tavallaan, tai se sovellus juttelee semmoisen serveripalvelun kanssa siellä toisessa päässä. Ja sillä saadaan esimerkiksi, niin mitä mä oon nyt rakentamassa, niin ja meillä on yksi toinenkin kokeilu, niin tämmöinen niin kuin FM-etäasema, että jaetaan sieltä sitten tämän SDR Connect-sovelluksen kautta se sovellus 8 käyttäjälle. Ja nyt mä haluaisin näyttää tässä demon, että miten tämä toimii. Puhuin tästä AnyDeskistä ja mulla on täällä AnyDeskillä on mummo-yhteys ja on sitten toi Lohja SDR Connect, toi mummo on siis mun äiti, mutta koska tenavatkin käyttää tätä joskus, kun ne vähän korjailee vanhan mummon koneita, niin tuossa se on. Jos mä klikkaan tästä auki, se kertoo, että yhteys muodostetaan ja silloin tässä on tämmöinen sotkunen työpöytä, josta voidaan sitten ottaa käyttöön esimerkiksi Lohjalla oleva mun SDR Play ja klikata tuosta käyntiin, niin sieltä sitä alkaa tulee rompetta. Mulla on siellä tuossa se 350 metrin antenni ja se toimii siellä ihan hyvin ja usein jopa tulee niin kuin aika hyvin, että se ei pätkikään, mutta joskus tietysti on semmoisia sitten ongelmia, että no itse asiassa tämähän on FM:lle, niin onkin. Mulla on FM-antennikin siellä. Niin, tämä on yksi tapa käyttää, mutta sitten mitä nämä SDR Play-jampat on tehnyt, niin siellä on tämmöinen serveripalvelu. Mä starttaan tämän serverin siellä mun koneella Lohjalla ja se tuossa sanoo, että hetkinen 2 megan kaistaa ja 100 megalle on laitettu varmaan nämä, mutta siellä on niin tämmöiset asetukset ja nyt mä hyppään sit pois tästä kokonaan tästä AnyDeskistä. Eli sitten kotona kun mä oon, niin mä laitan ton päälle ja annan sen pyöriä siellä ja nykyään se jopa pyörii silleen niin kuin ollut joskus viikkokausia, että se toimii ihan hyvin, että siinä ei ole tarvinnut mitään tehdä. Ja sitten mä käynnistän täältä tämän SDR Connect-ohjelman. Se on tämmöinen, jos olette käyttäneet sitä SDR Unoa, niin se on aika niin kuin moniikkunainen ja monimutkaisen näköinen, mutta tätä on nykyään vähän yksinkertaistettu. Täällä ei tarvitse tehdä, tämä on niin kuin asennettu tälle mun koneelle tähän näin nyt. Mä en ole nyt missään muussa kuin nettiyhteydessä tässä, tai nettiin yhteydessä, että mulla ei ole kotiin vielä mitään yhteyttä, mutta mä voin tästä katsoa, täällä tehdään tämmöinen serveri. Mä kerron vaan täällä sille, että käytetään tässä Lohjan DX-serveriä ja sitten tuossa on sen hostin nimi ja tuossa on se portti, mitä käytetään. Aika yksinkertainen setappi. Sitten jos mulla on näitä yhteyksiä paljon, niin mä saan tänne tämmöisen niin kuin listan kaikista niistä servereistä, mitä tuolla maailmalla on, niin tuosta voi sitten valita. Ja niin kuin näette, niin tässä on tämä IQ-valinta, joka tarkoittaa, että se tuo sen koko kaistan.
Ja sen mä voin kertoa, että se ei toimi. Se on niin kuin käytännössä mahdoton, että sieltä tulee niin paljon dataa, että mikään yhteys tällä hetkellä ei riitä siihen muuta kuin kuitu. Kotona mä oon pystynyt tekemään niin kuin tämmöisellä kotiverkossa tiettyä siirtoa tosi ohuilla kaistalla, pienellä kaistalla. Mutta samalla tavalla kuin mä kuuntelisin vaikka kiviä, niin mä otan täältä audion ja sanon, että klik. Ja silloin täältä pitäisi tulla, ja niin kuin tuleekin, niin täällä on FM tässä näin. Tässä on nyt, katsotaan kuinka leveä se kaista on, 6 megaa. Ja mä voin tarkastella, että mä voin pistää sen, toi vähän sitten alkaa pykimään verkosta riippuen, että jos pistää liian, jos panee vaikka 10 megaan kaista sinne, niin saattaa pykiä. Ja täällä sitten, mä en tiedä onko täällä ei ole näitä ääniä, mutta sieltä sitten alkaa sitten tulemaan tuutista. Se on niin kuin, joo, ei taida kuulua nyt, mutta niin tällä pystytään sitten esimerkiksi, kun puhuin siitä, että mitä jos liitoporukoille tarjotaan, että pääsee FM:lle kiinni, niin tällä pääsee ja tuosta voi sitten tallentaa sitä kaistaa, mitä kuuntelee. Ja se ei tarvitse mitään muuta kuin se, että me kerrotaan, ja tällä voidaan sitten niin kuin rajoittaa sitä, ketkä sinne pääsee, niin kerrotaan niille vaan, jotka sitten sinne pääsee tai halutaan, että pääsee. Ja sitten tässä on semmoinen, että me voidaan niin kuin yksi 8 käyttäjästä varata siihen, että rajataan se alue FM:lle. Kun SDR Playllähän pääsee sitten mihin tahansa, niin siinä pitää sitten rajata, että jos me halutaan, että se on vain FM:lle, niin otetaan se eka käyttäjä, merkkaa sitten sen kaista-alueen, että millä saa pyöriä ne 7 muuta. Niin tämmöisiä niin kuin sovelluksia on tulossa. Tämä ei ole vielä läheskään niin kuin valmis, niin kuin näette, täällä lukee, että preview, mutta tätä ne niin kuin päähärmeessä kehittää ja ne uskoo, että tämä on niin kuin se tulevaisuus ja tämä on heidän vastaus esimerkiksi tälle niin kuin kiviverkolle. Oikeastaan tuossa se, ja sitten kun se halutaan lopettaa, pysäytetään. Jos sulla on tässä oma kone kiinni, ja täältä voi sitten kuunnella niitä faileja tai muuta, jos haluaa. Jos on oma kone kiinni, se näkyy tässä listassa, niin kuin tässä fyysisesti. Tai sitten, että jos on niitä muita etäyhteyksiä, mitkä on itse määritellyt, niin sieltä valitaan se, mitä halutaan kuunnella, ja sillä päästään sitten niin kuin aalloille. Ja oikeastaan tässä oli sitten mun setti. Onko teillä jotain kysymyksiä näistä SDR-kuvioista ylipäätänsäkään? Voisin kommentoida tuohon tekoälyn käyttöön, kun useimmat varmaan muistaa, kun tämmöinen edesmennyt yhtye, kun The Beatles julkaisi uuden biisin tuossa viime vuoden lopulla. Ja se perustui siihen, että aikoinaan 70-luvulla niin John Lennon oli tehnyt versio jostain biisistä, jota hän oli rimputellut, olisiko 60-luvun lopulla kotonansa, ja yhdellä ainoa kasettimankalla tallentanut pianonsoito ja oman laulunsa. Sitä aikaisemmin mietittiin, että saisiko siitä biisiä, ja joskus 95-96 sitä kokeiltiin, mutta kun ei pystytty erottelemaan sitä laulua ja Johnin ääntä toisistaan millään konstilla, kun oli niin siinä samassa kanavassa niin sanotusti, niin se homma jäi sikseen. Mutta nyt sitten tänä päivänä tai viime vuonna niin teknologialla pystyttiin täydellisesti tekoälyllä eristämään se pianonsoitto ja se Johnin laulu toisistaan, jolloin sitten myöskin George Harrisonin tekemät kitarajutut sinne, hänkin on edesmennyt, niin 90-luvulla oli tehnyt siellä kitarajutut ja sitten Paul McCartney soitti jotain uudestaan ja Ringokin oli mukana ja saatiin koko Beatles näin postyymisti soittamaan yhdessä ja tekoälyn ansiosta, koska se Johnin
sinänsä aito tallenne oli sitten tekoälyllä erotettu sieltä ne 2 komponenttia. Ja tällähän on älyttömät mahdollisuudet tässä meidän harrasteessa. Kaikki tietää, että esimerkiksi ajan taajuudella kuuluu samaan aikaan 6 jenkkiä vaikka päällekkäin. Ja kaikki pystytään samalla teknologialla erottamaan toisistaan ja keskittymään vaan siihen yhteen. FM-puolella niin johtuen siitä FM-modulaatiotyypistä niin yleensä kuuluu vain vahvin asema. Mutta ne muutkin asemat on siellä, jotka on siinä kanavassa. Se modulaatio on siellä sisällä. Vastaanotin vaan lukittautuu siihen vahvimpaan. Ne kaikki pystytään kaivamaan sieltä ja erottelemaan toisista. Ja tästähän on vain pieni matka siihen, että sitten kun on tunnistettu se lähete, niin jollain konstilla tekoäly on päättänyt, tai olet itse päättänyt, klikannut sen FM-diskistä, että tämä on tämä tallenne, niin sitten voidaankin mennä netin kautta ja ottaa se alkuperäinen striimi sille asemalle. Ei tarvita mitään tämmöistä haitallista ja heikentävää radioyhteyttä siinä välissä ollenkaan, että sä voit kuunnella sitä radioasemaa suoraan sieltä niin kuin lähteestä, verkon yli. No, ehkä toi on vähän kuvittelua, mutta siis ihan varmasti joku tekee sellaisen tekoälysoftan pian, jossa pystytään erottelemaan samalla taajuudella olevat useat eri asemat. Että sä vaan nappiin painattaa jotain, saat ne kaikki kuuluville haluamalla tavalla. Ja senhän voi tietysti tehdä tallenteelta myös. Itse asiassa samaa takaisinpäin vähän vanhempaan. Tämän Ismo ajatukseen, että se radiossa kertoisi, että tämä signaali tulee tästä asemasta. Sen FM-puolella keksittiin aika sitten, se on nimeltään RT. Niin. Näin on jo usein, miten se toimii. Joo, se vaatii vaan sen. Se kertoo väärän aseman. Niin, se vaatii vaan sen, että se ympätään siihen lähetteeseen, mutta enkä mä tiedä, että AM:llä tuleeko kukaan enää kauheasti kehittää sitä lähetettä, vaan se pitää niin kuin älytä sitten se. Mutta se oli samalla ennen uutuus, niin se on aina. Joo. Kyllä. Mutta hyvä, jos ei ole kysyttävää, niin tän enempää, niin kiitoksia, että sain tulla puhumaan. Halutaanko pitää tekninen tauko? Kyllä. Jatketaan 5 vaille 5. Eli 16:55. Mä paan tämän tallennuksen nyt kiinni, niin muistuta mua, että. Jos olet siinä, niin mä muistutan. Joo.